go, motherfucker. Just a lot of ice. Come on, man. Kumpi on kätevämpi, kepit vai tommonen semmonen? Joku se päät on poikki. Kau kuin pitkä se hiha on? Onnistuuks? Miks vitu se on muutaman pitkä se huuta? No se oli... Kyllä kädet on pidemmän kuin pöytä hyvin. Ei, no. Pitäis kohta kuolla. No miks se... Toi kädet... Toi ihminen on normaali vittu. Aha, ei se kuollu vielä. Wow. Kuoleko nää? Sillä on kuin yksi HP. Vittu täällä äsken mursun paska. Drowsy vai? Eikö slowpoke? No niin, kuolihan se. Hyvin. Perse. Noi. Mun piti ottaa toi takaisin. Aika hyvä. Tuleeko takaisin nyt? Niin on muuten nähty aurin. Niin on muuten helvettiä aurin. Tässä on muuten se pokestoppi, jos tuossa noin. Mä käytin tätä Turussa etsimässä Pokemoneja ja takas tulla matkalla mä yritin napata Pokemoneja. Tää oli ainut minkä mä sain siihen niin kuin tallennettua ja peli jäätys. Perusjuttu. Eli mä en saanut tätä Pokemonia. Motti.